hän meni ulos ja lähti tapansa mukaan Öljymäelle. Ja hänen opetuslapsensa seurasivat häntä. Ja tultuaan siihen paikkaan hän sanoi heille: heistä noin kiven heiton päähän, laskeutui polvilleen ja rukoili sanoen: Isä, jos sinä lastensa tykö, tapasi hän heidät murheen tähden nukkumasta, niin hän sanoi heille: miksi te nukutte, nouskaa ja rukoilkaa, ettette joutuisi. Sen pojan kavallaan.
pitivät hänet kiinni ja kuljettivat pois. Ja veivät ylimmäisen papin taloon. Ja miehet, jotka pitivät Jeesusta kiinni, pilkkasivat häntä ja pieksivät häntä. Ja he peittivät hänen kasvansa ja kysyivät häneltä sanoen, te ette usko,
maahen nousivat, koko joukko, ja veivät hänet Pilatuksen eteen. Tehdystä kapinasta sekä murhasta, niin Pilatus taas puhui heille, koska hän tahtoi päästä Jeesuksen irti, mutta he huusivat vastaan ja sanoivat, yeah.
ja hän päästi irti sen, joka kapinasta ja murhasta oli vankeuteen heitetty ja jota he vaativat. Mutta Jeesuksen hän antoi alttiiksi heidän mielivallallensa. Myös kaksi pahantekijää vietin hänen kanssaan surmattaviksi. Ja kun saavuttiin paikalle, jota sanottiin pääkallon paikaksi, niin siellä he ristiinnaulitsivat hänet sekä pahantekijät toisen oikealle ja toisen vasemmalle puolelle. Mutta Jeesus sanoi, Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he sotamiehet pilkkasivat häntä, menivät hänen luoksensa ja tarjosivat hänelle hapan viiniä ja sanoivat, jos sinä olet juutalaisten kuningas, niin auta itseäsi. Thank you.
neuvoston jäsen nimeltä Joose, hyvä ja hurskas mies, joka ei ollut suostunut heidän neuvonsa ja tekonsa. Hän meni Pilatuksen luo ja pyysi Jeesuksen ruumista ja otettuaan sen alas. Hän kääri sen liinavaatteeseen ja hän pani hänet hautaan, joka oli hakattu kallioon ja johon ei oltu vielä ketään pantu.